Terve, tässä on Pauliini Jukka. Tämän päivän kirjasto löytö oli ehdottomasti tällainen kuin Katleena Kortesuo, sano se someksi. Eli olen oikeastaan tässä takakannessa pienen esittelyn. Kokeillaan tällä hienoa järjestelmää näin. Tämä on tämä presidenttivaalimeininki, eli katsotaan pikkasen niin kuohi tästä. Toivottavasti ei liikaa. Sano se someksi, eli some tarkoittaa sosiaalista mediaa, ilmeisesti lyhenne. En ole itse asiassa aiemmin kuullut tätä, mutta veikkaan, että voi hyvinkin yleistyä. Mitä hyötyä yritykselle tai yrittäjälle on sosiaalisessa mediassa? Kannattaako olla Twitterissä? Millainen Facebook-päivitys on kiinnostava? Kuinka blogit rakennetaan? Voiko sosiaalinen media olla tiedotus- ja keskustelukanavan lisäksi myös markkinointi- ja asiakaspalvelukanava? Viestintä on kehittynyt yksilökeskeisestä yhteisölliseksi. Se on tullut yksisuuntaisesta vuorovaikutteiseksi. Katleena Kortesuon kirja on suunniteltu sosiaalisen median neitsyille ja vastaajille. Se auttaa hahmottamaan uuden tavan kirjoittaa. Opas on ensisijaisesti rakennettu työelämän tarpeisiin, mutta yksityiskirjoittajakin saa siitä vinkkejä omaan viestintään. Mitä mä itse voisin sanoa, niin mä oon ollut suurin piirtein Facebookin alkutaipaleista asti siellä, jolloin se tuntui itse asiassa aika turhalta. Mun yksi hyvä tuttu lähetti mulle vaan sähköpostissa sen kutsuja kysyä, että tulet tämmöiseen Facebookiin. Mä olin sitä kirjoittanut jo joskus 9 alkaen, niin tavallaan niin kuin blogia, eli siis oikeastaan kotisivuja, ja monesti niissä oli aineja jo teknologia. TKK-aikana mä kirjoitin myös tekniikasta aika paljon, ja olisiko mun tullut yhteensä ehkä joku luokkaa 300-400 artikkelia. Jukkasoft, silloin aikoina omalla domain nimellä jukkasoft.fi, niin se sai suurin piirtein 6000 kävijää kuukaudessa. Sitten mä rupesin rahapulan takia rajoittamaan sitä, mä enää ostanut sitä domainia eikä sitä webhotelitilaa, mikä sinänsä vähän harmittaa, koska tavallaan se oli aika hyvä semmoinen niin kuin tärppi, mutta kukkaron nyörit vähän tiukemmalle jossain vaiheessa, niin sitä oli ensimmäisten listoilla oikeastaan, mitä mä rupesin karsimaan kuluja. Mutta tuosta sosiaalisesta mediasta, niin mä ehdottomasti suosittelen, että jos sulla on semmoinen niin kuin pikkasenkin kutkuttava tunne, että haluaisit nimenomaan kokeilla sitä, tai siis sä et ole vielä mukana, tai esimerkiksi se on sellainen tunne, että jossain vaiheessa ehkä viran työn puolesta joudut pitämään jonkinnäköistä blogia tai tiedotushommaa. Ja mun mielestä kannattaa ehdottomasti vaan alkaa tehdä. Siis se on jännä juttu jälleen kerran. Voisi sanoa näin, että siinä on alue, jonka oikeasti oppii vasta tekemällä. Kirjoita päivityksiä, kirjoita pieniä päiväkirjasivuja, kuvauksia asioista, mielipiteitä. Ei sitä tarvitse ujostella mun mielestä. Se on ihan arkipäivää, se siinä se tekee. Että. Ja se mikä niin kuin erottelee jyvä takanoista, missä mä olin ihan alkutaipaleella, on se, että miten oikeasti kirjoittaa kiinnostavasti ja niin, että saisi ihmiset myös kommentoimaan asioita. Mulla on ehkä ollut liiankin niin kärkevä tyyli ajoittain siis, tietyissä jutuissa. Siis, vaikka tavallaan tämmöisellä niin sanotulla trollilla, eli kovalla kirjoittelulla niin kuin nimenomaan sillähän kaivetaan sitä vastakaikua ja kaivetaan sitä, että joku sanoisi, että hei, se ei se noin ole, vaan se on näin, että sitten lähtee se oikeasti niin kuin parhaimmillaan, siis aika hyväkin keskustelu käyntiin, niin se voi olla kans, että jos on liian niin kuin, kovat mielipiteet asioista, niin sitä ei lähde sitä keskustelu käyntiin, ja se on harmi mun mielestä, että kyllä niin kuin sosiaalinen media parhaimmillaan on nimenomaan sitä, että tulisi semmoista vuorovaikutteisuutta ja näitä ketjuja eli tredejä. Missä medioissa olla? Luonnollisimmat suomalaisille on Facebook ja Twitter ja blogit. Blogeissa voi joko olla itse oman blogin omistaja, niitä saa ihan ilmaiseksi ihan mistä tahansa oikeastaan. Kaksi yleisintä lienee WordPress ja sitten Blogspot. Blogspotin omistaa Google. Tietenkin siis näissä kannattaa muistaa, että niin kun yleensä niin jos sä kirjoitat hyvin, niin silloin on ihan oikeasti arvoa. Eli siis näillä kirjoituksilla, jos tulee tietyn alan niin kuin tämmöinen amatööri-ekspertti, niin silloin ihan kaupallistakin arvoa. Ei sitä kannata välttämättä kirjoittaa ilmaiseksi jonkun muun piikkiin, vaan sitten niistä ottaa ihan mainostulot itselleen. Kannattaa siinä vaiheessa niin kuin selvittää, että mihin itse asiassa nämä
kuinka paljon siellä saitilta ja kävijöitä ja mihin nämä niin tulot, nämä mainosrahatulot, mitkä yleensä tapahtuu Googlen kautta, eli näitä sivun laidalla oli mainoksia, niistä jos niistä klikkailla läpi, niin niistä tulee yleensä Googlelle rahaa ainakin, mutta siis voisi olla muillekin tahoille rahaa. Niistä kannattaa tietenkin miettiä, että mitä sillä tekee sillä tavalla. Että siis, että toiset tekee ihan huivuoksi sosiaalista mediaa, toiset tekee sitten työn puolesta, se on niin kuin pakko, se on niin kuin ikään kuin edustusta, mutta edustusta virtuaalimaailmassa. Ja sitten kolmas ryhmä on se, joka tekee sosiaalista mediaa niin kuin ikään kuin varastoon, eli se on semmoinen niin kuin maine. Maine ja influenssi, tämmöinen niin kuin vaikutusvalta, jolla voisi myöhemmin tehdä jotain, koska sä tiedät vaikka sen, että 10 000 silmää käy kuukaudessa katsomassa sun sivuja, niin se on tavallaan aika iso äänitorvi siinä vaiheessa. Mut joo, siis Katleena Kortesuon kirja, sano se someksi, ei ole hirveän paksu, tää on hyvin lyhyt sinänsä, siis nopeasti luettavissa, tommonen reilu 120 sivua. Tosi hyvän tuntunen mun mielestä. Mä palaan tähän vielä sitten, kun tää on luettu.